Moi moi, sun kattain vittu täältä taas. Tänään me pelataan Hunger Gamesia Mineplexissä ja nyt mä aloitin näin aikaisin jo, koska mulla on paljon selittelyasiaa. Nyt mä aktiivistuisin tästä mun epäaktiivisuutta, jos kästää. Että nyt on videoita toivottavasti ainakin tulossa, mitä mä ite koitan. Jep. Ja sitten, että mulla on uusi mikki, jonka nimi on Blue Snowball ja nyt ei pitäisi tulla niin paljon niitä korviin ärsyttäviä kohtia. Eli korviin ei tulisi niin paljon ärsyttäviä höstiä. Esimerkiksi niin kuin mun vanhoissa mikki. Paitsi nyt ei toivottavasti tule, kun tämmöinen uusi hieno mikki. Niin. Et peliin nyt vaan. Peliin. Tosiaankin, eli nyt pitkästä aikaan kun kuvaan, niin mikä olisi parempi aihe kuin Hunger Games. Mä haluan ton sitten. Okei, me saatiin vähän kaikkea, kiva. Heippa. Olisin periaatteessa tuolla ottanut heti alkuun. Siltä tulisi vaan ilmasta kamaa. Eikä se niin paljon vaikutteisikaan, mutta mä tuhoisin tosta äkkiisesti. Okei, saanat mun mennä tänne taloon, niin menetään sut yksin. Se on jo kiva, että pääset mut tänne taloon, koska täällä on hyvät lootit. Noin, housut siitä. En ottanut tätä vielä. Noin, meillä on jo ihan hyvät kamat alkuun. Aijaa. Tapettaisiko häkkeri? Olisiko mukavaa tappaa häkkeri? No ois mukavaa tappaa häkkeri. Joo, jos pidit videosta, muista painaa tykkäistä, tilaa kanava, koska mä haluan. Ja mä laitan tän videon ihan vaan siksi tubeen, koska mä laitan tän myös Mineplexille, että toi tyyppi saa aika varmat bändit. Eikä se muuta vaan kuin että moikka!